Minä olen Eeva Biodee, olen kansanedustaja Helsingistä, puolueeni on RKP. Kansainvälisen demokratiatyön tärkein tavoite on saada enemmän naisia mukaan päätöksentekoon ja johtaville paikoille sekä hallituksissa, eduskunnissa, mutta myös kansainvälisissä järjestöissä. On paljon vaikeita kysymyksiä, joihin pitäisi löytyä ratkaisu. Demokratialla saadaan aikaan kestäviä ratkaisuja. Haluaisin kysyä, miten demokratian kautta ja miten demokratiassa paremmin voisi edistää naisten osallistumista?